Kiitoksia tästä tilaisuudesta tulla tälle arvovaltaiselle seurakunnalle puhumaan vähän meidän asioista. Ja tosiaan niin kuin ajatus oli, että aika mielenkiintoinen keskustelu aamupäivän aikana ja nyt vähän konkreettia siitä, että miten oikeasti ihan erilaista juttua voidaan tehdä. Meitä pidettiin täysin käkikelloina hulluina vuonna 2001, kun lähdettiin tekemään ja oikeasti kun kiittäisi todeta, että tämmöisiä yrittäjähenkisiä ihmisiä pidetään epähenkilöinä, niin siis oikeasti mun ystävistäni 50-49 sanoi, että don't fucking do it. Ja se oli aika tavallaan mielenkiintoinen juttu, ja mä oon pohtinut, että miksi mä lähdin sitten aikoinaan tähän mukaan, kun mulla oli ihan oikea työkin, ja pieniä lapsia ja näin poispäin, mutta jotain semmoista mielenkiintoista tässä niin kuin nähtiin ja tavallaan se palo siitä, että maailma on muuttumassa ja voitaisiin tehdä jotain eri lailla. Mutta mä ajattelin muutaman sanan kertoa nyt vähän tästä Habbon kontekstista ja sisällöstä alkuun, että teille, jotka ette ole ehkä ihan niin vihkiytyneet tähän asiaan, saatte vähän kontekstia siitä, koska mä ajattelin puhua muutamasta syystä, että miten tämmöistä isoihin käyttäjämassoihin perustuvaa palvelua, miten sitä pyöritetään ja mikä on tämmöisen pitkän iän salaisuus. Habbo on nimittäin yksi maailman vanhimmista internetpalveluista. Se on yli 10 vuotta vanha ja oikeastaan aika hieno sanoa, että joka vuosi se on voinut paremmin kuin edellisenä vuonna. Niin myöskin tänä vuonna. Ja toinen mielenkiintoinen juttu on sanoa, että 10 vuoden jälkeen tuntuu ihan hullulta sanoa, kun mä oon vähän niin kuin papukaija tuolla meidän organisaation sisälläkin, että mä aina hoen sitä, että hei, me ollaan vasta raapostu pintaa, että me ei ole nähty mitään. Me ollaan välillä menty tosi lujaa, välillä vähän hidastuttu, mutta se on hyvin mielenkiintoinen maailma. Ihan lyhyesti muutama sana tuosta sulakkeesta, eli me nähdään itseämme firmana, joka rakentaa tämmöisiä sosiaalisia paikkoja pelaamiseen, itseilmaisuun ja käyttäjäväliseen viestintään. Ja tänä päivänä nyt olisi tarkoitus puhua tästä Habbosta, joka on tämä meidän kansainvälinen tarina, ja sitten meillä on tietysti IRC-galleria, joka on tämä Suomen nuorison kohtaamispaikka. Tänä päivänä Facebookin lisäksi luonnollisesti. Mutta puhutaan muutama sana tästä vähän taustasta, että tänä vuonna, alkuvuosi oli paras historiassa ikinä, me tehtiin 30 miljoonaa euroa, noin 3,5 miljoonaa euroa EBITDA-tulosta ja uskotaan, että kasvu jatkuu hyvänä tänä vuonna ja myöskin sitten ensi vuonna. Eli ollaan päästy nyt tukevasti plussalle ja kannattavuuteen kiinni ja nyt vaan trimmataan ja parannetaan konetta entisestään. Ja oikeastaan muutamia sanoja palaan vähän myöhemmin tuosta vaiheesta, että minkälaisia vaiheita tässä oli ja varmaan liittyy tähän professorinkin kannanottoihin siitä, että mitä kannattaisi tehdä ja mitä ei. Mutta Habbo on tänä päivänä aika iso palvelu. Meillä on suurin piirtein 190 miljoonaa ikään kuin rekisteröityä hahmoa. No, se on se iso luku, joka me halutaan aina sanoa. Sillä ei oikeastaan ole mitään merkitystä. Mutta tärkeää on se, että palvelua käytetään vähän riippuen kuukaudesta 40-45 miljoonaa tuntia ja meillä on 2 biljoonaa rapiat päälle visittejä päivässä ja meillä on käyttäjiä ihan ympäri maailmaa. Meidän vahvat alueet on koko Eurooppa, Etelä-Amerikka on meidän suurin alue tällä hetkellä, Brasilia ja espanjankielinen maailma siellä ja sitten tietenkin Pohjois-Amerikka. Aasiassa meillä ei ole käytännössä yhtään mitään tällä hetkellä ja se on ollut kulttuurisesti meillä aika vaikea. Siellä on vähän seikkailtu ja tuulattu aikaa ja rahaa ja sitten tultiin häntä koipien välissä takaisin ja todettiin, että keskitytään lypsävään lehmään eikä yritä kasvattaa uutta lehmää. Ja se osoittautui nyt näin jälkikäteen viisaaksi päätökseksi, ainakin toistaiseksi. Muutama sana siitä, että mikä tässä Habbossa on ollut niin erilaista alusta lähtien. Meitä sanottiin näin, että eihän kukaan internetissä koskaan maksa mitään. Tämä on ihan kuolleen syntynyt ajatus. Teidän pitää, ehkä mainoksilla voitte saada joku maksamaan, mutta varsinkaan nuoret eivät tule ikinä maksamaan penniäkään teille. Tämä oli siis ihan systemaattinen viesti pääomasijoittajilta. Suomalaiset pääomasijoittajat kaikki sanovat, että missä se teidän teknologia IP, missä teidän patentit on, missä se on se teidän teknologiaplatformi, jota tämä aiotte monistaa. Ja kun meillä ei ollut mitään näistä, niin niin kuin tavallaan meidät niin kuin lainausmerkissä oksennettiin ulos palavereista ja tarjottiin jotain, että saatte 5 markkaa tosta, että ehkä se sitten kuitenkin voi lähteä. Ja vähän surullinen tarina on siinä mielessä, että ainoastaan se on 2000 vuoden lopussa, niin Elisa oli ainut yhtiö, joka sijoitti tähän yhtiöön, ja sekin perustui oikeastaan yksittäisten henkilöiden vahvaan näkemyksellisyyteen siellä, mutta varsinaiset pääomasijoitukset meni sitten ulkomaille, eli meillä on sekä Englannista että sitten tuolta Piilaaksosta rahaa yhtiössä, mutta se oli tavallaan henkilökohtaisesti vähän surullinen tarina, koska tässä olisi ollut ihan mielenkiintoinen paikka paikallisillekin pelureille. Mutta se, mitä Habbossa on ollut aina erilaista, on se, että
se on ollut käyttäjälähtöinen, käyttäjäsisältöön perustuva palvelu. Me puhuttiin sosiaalisesta sisällöstä vuonna 2000 ja taas kerran kun haettiin rahaa pääomasijoittajilta, niin suurin piirtein vastaus oli näin, että me emme sijoita mihinkään sosiaalistipalveluihin. Sitten me mietittiin, että miten meidän pitäisi tehdä tämä homma, kun ei tämä sosiaalinen homma ei niin kuin me ollenkaan niin kuin jakelu. Sitten me ruvettiin puhumaan computer games ja video games ja online games, ja sitten se alkoi niin kuin se resonanssi, että ahaa, nyt löytyy joku viiteryhmä, jota voidaan tehdä, ja sitä me päästiin niin kuin eteenpäin. Mutta se iso oivallus tässä oli se, että rakennetaan ikään kuin tämmöinen hiekkalaatikko, annetaan kauheasti roinaa ja romppeita käyttäjille, ja käyttäjät rakentaa sen palvelun ja tuoreuttaa sitä koko ajan ikään kuin meidän puolestamme. Ja muutama esimerkki, minkälaisia juttuja tässä tehdään. Tässä on esimerkki tämmöistä fashion show-huoneesta, jossa käyttäjä on rakentanut tämän huoneen, ostanut kaikki virtuaalitavarat meiltä ja kutsuu kavereitaan pukeutumaan viimeisimmät hienommat vaatteet ja bling-bling-korut. Ja ne pelaa sitä, että kuka on se suosituin ja kaunein tässä maailmassa. Toinen hyvä esimerkki on aivan outo juttu. Tämmöinen inkkarit ratsastaa poroilla ja tappelee intiaaneja vastaan. Ja tässä on jonkunnäköinen käyttäjän tekemä peli tai aktiviteetti menossa. Ja eihän tämmöistä kukaan oikeasti voi keksiä, jos ruvettaisiin niinku suunnittelemaan peliä. Vaan näitä tuhansia ja miljoonia asioita tapahtuu koko ajan. Ja tämä on tämmöistä sosiaalista toimintaa koko ajan. Toinen hyvä esimerkki on mun henkilökohtainen suosikki, tämä Horror Hospital. Eli joku on rakentanut tämmöisen verisen tämmöisen sairaalahuoneen, jossa sitten on jotain IR-huonetta tai jotain horroria, mutta veri lentää ja taudit leviää tyyppinen juttu. Ja tämä on siis jonkun käyttäjän rakentama huone, jonka hän kutsuu toisia käyttäjiä. Hän on rakentanut omat säännöt, pelit, mitä tässä niin kuin tapahtuu. Ja niin kuin voitte kuvitella, kun näitä tulee miljoonittain, niin se pitää sen paikan aika tuoreena. Ja seuraava esimerkki on vähän perinteinen. Kesällä, kun oli maailmankapi, niin siinä rakennettiin tämmöinen yksinkertainen potkupalloelementti, että pystyt perustamaan erilaisia tämmöisiä areenoita. Näitä syntyi tuhansia ja tuhansia. Siellä Bolivia pelasi Argentiinaa vastaan ja melkein sota syttyi maiden välillä ja niin poispäin. Mutta taas kerran käyttäjät rakenti itselleen näitä juttuja ja toiset oli yleisönä ja yksi oli tuomarina ja näin poispäin. Hyvin yksinkertaisilla perustyökaluilla. Ja sitten kun mennään vähän enemmän pelilliseen suuntaan, niin esimerkkinä on sitten tämmöisiä annetaan käyttäjille tämmöisiä pelienginejä, ne saa scoring-systeemit ja ne pystyy rakentamaan tämmöisiä peliareenoita keskellä, joista ne voi saa sitten ihan oikeasti pisteitä. Mutta tavallaan tämän käyttäjien valjastaminen ja me yritetään vaan luoda tiettyjä teemoja ja vähän törkätä niin kuin ideoita liikkeelle ja sitten alkaa tapahtua. Tämä on se ehkä se isoin oivallus tässä koko juttuun. Ja tämä on aika yllättävää, hirveän vähän tällä puolella, vielä tänäkin päivänä, melkein kaikki muut, hyvin menestyksekkäät peliyhtiöt tekee tämän ihan toisella tavalla. Eli ne piirtää sen juonen alusta A-sta B-hen itse, mutta me ollaan, ja uskotaan itse vahvasti, että tämä idea tulee kantamaan tämmöinen user-created social game, niin kuin se termi, mistä me puhutaan. No Habbo on nyt 10 vuotta puksuttanut ja mikä on oikeastaan se menestyksen salaisuus ja kaikkein tärkein asia tässä maailmanajassa on, kun me ollaan kuitenkin tuommoiselle 12-17-vuotiaille, vähän riippuu markkinasta, suunnattu palvelu, ollaan aika niche-palvelu kuitenkin siinä kaikkien isojen jättimäisten palvelujen joukossa, niin pitää uskaltaa olla erilainen ja erottua ja systemaattisesti tehdä töitä sen eteen. Ja meillä se on ollut tämä koko konsepti ja tämä look and feel, tämmöinen yksinkertainen pikseloitu animaatiotyyli, joka oli jo syntyessään vanhanaikainen ja ihan tarkoituksella niin, koska jos mietitään isoja animaatioproperteja, esimerkiksi South Park tai Simpsons, jotka on tuolla puksuttanut 15 vuotta enemmän, niin ne on myöskin hyvin erilaistavia. Ja me uskotaan tähän, me ei ole koskaan uskottu tämmöiseen todellisuuden imitoimiseen, tehdään 3D:tä ja matkitaan rakentaa tämmöistä jotain Second Life-tyyppistä hommaa. Se on aivan toisenlainen koko juttu, koska todellisuus voittaa aina. Vaan tämmöinen sarjakuvamainen property voi kestää vuosia, vuosikymmeniä, niin kuin ollaan nähty Disney ja muiden hienoista hahmoista. Ja sitten kun tämä yhdistetään siihen, että se kulma on ollut se, että käyttäjät tekee toisilleen asioita ja pelaa aktiviteetteja. Ja sitten se meidän iso juttu oli se, että me ollaan pystytty uudistumaan jatkuvasti. Peruskonsepti on periaatteessa sama, mutta se on aivan teknologia, konsepti, business. Kaikki mallit on uudistettu moneen kertaan matkan varrella. Ja oikeastaan se, että iso juttu oli se, että miten sitä niin kuin tuoreutetaan ihan esimerkkinä. Että me päivitetään tämä palvelu koko ajan. Meillä tuodaan erilaisia toimintoja, lisää tämmöisiä tavaroita, erilaisia kampanjoita.
käyttäjäparannuksia ja erilaisia pelielementtejä. Sen lisäksi tämä iso muutos meille oli se, että ikään kuin business-prosessien täydellinen muuttaminen. Et me luultiin, että vielä 2007, että me oltiin hirveän nopea näppärä organisaatio, että mehän massiivisesti 6 kertaa vuodessa päräytettiin uusi versio markkinoille. Ja todettiin, että tässä käy kyllä se, että 2 kuukautta on niin pitkä aika, että siinä tulee noutaja siinä välissä. Ja tehtiin täydellinen transitio, koko suunnitteluprosessit käytiin päälailleen. Tänä päivänä me tuorautetaan tämä palvelu kerran viikossa ja päivitetään sitä joka päivä. Ja se on aivan massiivinen niin kuin tuottavuuden, motivaation, relevanssin kasvu sekä tekijöille että käyttäjille. Ja tämä on se ainut tapa, että niin kuin tavallaan se ajatushorisontti on todella lyhyt. Ja puhun kohta vähän, että minkälaisia työkaluja sen kanssa tehdään. Mutta se, mitä me tuodaan esimerkiksi, tässä oli viime kesän suuri hitti, tämmöinen viidakkoteemainen lemmikkisetti, siellä sai ostaa leijonaa ja virtaheppoa ja kaikennäköisiä muita tappavia eläimiä ja ruokkia sitten niitä. Sitten me tuotiin tämä sairaalasarja tässä hiljattain, joka oli saavutti suuren suosion. Meillä käy myöskin paljon tämmöisiä celebrityjä tässä. Miley Cyrus oli meidän globaalin tämmöisen fashion-kilpailun tuomarina ja arvosteli sitten käyttäjien tekemiä asusteita ja niin poispäin. Ja sitten hiljattain lanseerattu Prison Break-sarja, jossa voi rakentaa oman vankilan, oli myöskin erittäin suosittu juttu. Mutta tätä tulee koko ajan ja ne työkaluja vaan meidän käyttäjille. Mutta sitten tämä yhdistettynä sitten seuraavaan asiaan, eli se, että pitää erittäin tärkeää, joku taas mainitakin, on ymmärtää se markkina. Ja se markkina on meille meidän käyttäjät. Miten ne käyttäytyy, mitä ne tykkää, mitä ne ajattelee. Ja systemaattisesti tehdä kvantitatiivista tutkimusta näistä käyttäjien trendeistä ja sitten heidän käyttäytymisestään. Ja tämä on ollut semmoinen meille ihan asia, jossa me uskotaan, että me ollaan yksi maailman johtavista firmoista tässä nuorisokäyttäytymisen osalta. Ja tämä on niin kuin pakko tehdä, jos meinaa pysyä pelissä mukana. Ja sitten kun tämä yhdistyy vielä tämmöiseen tavallaan integroiduun suunnittelulähtökohtaan, jossa me yhdistetään tämä käyttäjätutkimus ja tämmöinen business-analytiikka, joka tekee sillä tavalla, että meidän koko tuotekehitys, meidän developerit työskentelee samanaikaisesti niin kuin yhdistämällä käyttäjätutkimuksen, analytiikan ja sitten tämän tietyn luovan hulluuden, joka tulee sieltä meidän suunnittelijoiden osalta. Ja tavallaan tämä oli ehkä meidän isoin transitio, että me siirryttiin ehkä tämmöistä niin kuin englantilaista sanotaan from hunch-driven to metrics-driven firm, että se semmoista fiilistelystä, pelkästä luovasta ideasta, palvelu alkoi kasvaa, alkoi tulla uhkakuvat ja riskit kasvaa, piti siirtyä analytiikkaan, että me tiedetään tänä päivänä reaaliajassa siitä, että tämmöisen user funnelin avulla, että mitä siellä tapahtuu ja yritetään spotata ongelmia ennen kuin ne niin kuin realisoituu sitten sen loppupäässä. Ja tähän on tehty paljon pantu myös data warehousing-järjestelmiä ja myöskin sen mallin rakentamisia, jotka on tehty käytännössä kaikki itse. Ja amerikkalaiset on ollut tässä, niin kuin kaikki web-palvelut on ollut erittäin kehittyneet. Ja tämä on minusta sellainen asia, että mä näen liian vähän täällä Suomen maassa tämmöisen web-analytiikan niin kuin kouluttamista ja opettamista. Ja se pitää yhdistää tämmöiseen, että käyttäjäfeatureita kun suunnitellaan, niin meillä on tämmöisiä typologioita, jossa me suunnitellaan featureita aina tietyille käyttäjille, että onko se sitten Anna tai Matt, niillä on tietty tyyppinen niin käyttäytymisfilosofia, että se kohdentuu ja se relevanssi sille käyttäjälle säilyy mahdollisimman hyvänä. Ja Habbohan perustuu tämmöiseen niin kuin sanotaan free-to-play-ekonomiaan, eli meidän rahasta tulee 90% vähän ylikin mikromaksuista, jota ostetaan näitä erilaisia itemeita, toimintoja ja sitten tämmöinen Habbo-klubi VIP-toiminnallisuus, jossa saa hienommat vaatteet ja hienommat huoneet, jos maksaa muutaman euron kuukaudessa ja saa sitten priority accessia tiettyihin paikkoihin. Ja mainonta tukee sitä, että se ei ole kovin iso meillä ollut koskaan, mutta sillä on tärkeä rooli tässä myöskin tavallaan sisällön tuomisessa tuonne yhteisöön. Ja mielenkiintoinen asia tässä on se, että tämän niin sanotun käyttäjän välisen markkinan, eli Habbo perustuu aika pitkälle käyttäjän välisen vaihdantatalouteen, ja sen arvo on nyt suuruusluokkaa 600-700 miljoonaa euroa, mitä käyttäjät vaihtaa virtuaalitavaroita keskenään toisilleen. Niitä ei koskaan saa vaihtaa oikeaksi rahaksi, on sillä tavallaan suljettu ekonomia, mutta näin niin kuin laskennallisesti se arvo on sitä.
Ja hirveän tärkeä asia on se, että kun meidän käyttäjistä 95-90% ei maksa meille penniäkään kuukausitasolla, vaan se on aika pieni joukko, joka tuo sitä, niin tällä muulla joukolla on hyvin tärkeä rooli siinä, että he ovat se yleisö ja yhteisö, jotka rakentaa sitä kulttuuria sinne palveluun. Eli niitä ei voi sorsia eikä voi ajatella niin kuin kylmä, että vaan niitä ostavia asiakkaita palvellaan. Tämä on tämmöinen iso ajatus. Ja tässä on tämmöinen ajatus siitä, että maksaminen täytyy tehdä tosi helpoksi. Iso asia, mitä me on tässä vuosien varrella tehty, on rakennettu aika kattava mikromaksuinfrastruktuuri maailmalla, että meillä on yli 150 maksukanavaa nyt tällä hetkellä 32 maassa ja erilaisia hirveä määrä billing-partnereita. Ja tällä me ollaan mahdollistettu se, että me voidaan tältä nuorelta kohderyhmältä kerätä rahaa, oli ne sitten mobiilimaksut tai luottokortit tai ärkioskeissa myytävät setelit. Ja tämä maailma on tulossa selvästi helpommaksi, että kun täällä on uusia mielenkiintoisia yrityksiä Suomessa, niin ne tavallaan voi ohittaa tämmöisen raskaan vaiheen, mikä me jouduttiin ikään kuin menemään viidakon läpi tuommoisen veitsen kanssa ja tekemään tämä itse. Tänä päivänä tämä on melkein niin kuin one-click ostamista palvelutarjoajilta ja se niin kuin alalle tulon esteet on sillä lailla pienentynyt hirveästi. Ja sitten kun puhutaan näistä käyttäjistä, kun meillä on älyttömän pieni määrä sitten niitä, joilla on oikeasti rahaa, jotka käyttää sitä rahaa, ja sitten on hirveä määrä tämmöisiä kavereita, jotka haaveilee siitä, että voiko saisi nuo 2 kolikkoa ja voisi tehdä jotain. Ja meidän pitää miettiä, että miten me rakennetaan sitä ekonomiaa tämän tyyppisille kavereille, joka on siis se pääyleisö, ja sitten meillä on toisaalta tämmöisiä pohattoja. Tämä henkilö, joka istuu tuossa keskellä, ja tämä kultaharkko, mitä tässä näkyy, on oikeasti tämmöinen ostettava ikään kuin vaihdantavaluutta. Ja tämän huoneen arvo, nyt mä en tiedä miten tämä kaveri on ne saanut, ostanut tai vaihtanut ne, varastaa siellä ei voi, sitä jää kiinni, mutta tämän huoneen arvo on jotakuinkin 1500 €, siis oikeata rahaa. Ja tämä kaveri on oikeasti jonkinnäköinen mafioso ja kingi, koska hän pystyy siellä sitten niin kuin siinä leikkitaloudessa nyt niin kuin ikään kuin olemaan se kingi. Ja meidän pitää suunnitella, tätä antaa niin kuin mielenkiintoisen tämmöisen ekonometrisen haasteen, että miten tätä tämmöistä vaihdantataloutta rakennetaan. Ja se, että meillä on ollut tavallaan 5 tämmöistä isoa vaihetta tämmöisessä niin kuin ekonometrisessä mallissa. Että alkuvaiheessa siinä meillä ei ollut minkäänlaisia valuuttoja. Suoraan kännykällä ostettiin, että lähetä koodi nimenomaan tuosta sohvasta tai tuolista, niin sä sait suoraan sillä kännykkäostolla sen sohvan, mutta noin 2 tuntia sen jälkeen, kun tämä lanseerattiin, se alkoi syntyä vaihdantatalous. Eli oravanahkatalous, käyttäjät alkoi vaihtamaan ja alkoi syntyä ikään kuin tämmöinen emergent currency, vaihdantatalous. Sen jälkeen aika nopeasti me jouduttiin tuomaan ihan maksullinen oma valuutta, happokrediitit sinne. Ja taas erilaisten inflaation torjuntojen ja muiden projektien seurauksena me jouduttiin tuomaan tämmöinen vaihdettava vaihdantatalous, eli nämä kultaharkot, mitkä äsken näet, jolla saatiin muutettua sen ekonomian dynamiikkaa, jotta meidän kauppa kävisi paremmin ja käyttäjät olisivat tyytyväisempiä. Ja sitten seuraavaksi vaiheessa me jouduttiin menemään tämmöiseen plussa- tai lentoyhtiömalliin, että me tuottiin meidän omat tämmöiset aktiviteettipisteet, eli tuottiin rahaekonomian rinnalle tämmöinen ansaintaekonomia, eli kun olet tarpeeksi kauan palvelussa, olet käyttänyt hyvin tai teet jotain, niin saat plussapisteitä lainausmerkeissä, eli tämmöisiä aktiviteettipisteitä, joilla sitten täydennetään tätä primääriekonomiaa ja käytetään enimmäkseen niin kuin retention-työkaluna sitten näille käyttäjille. Ja nyt sitten viimeisenä vaihtoehtona me nyt ihan hiljattain tuotiin tämän vuoden aikana tämmöinen ihan palvelu meidän käyttäjille, jossa rakennettiin tämmöinen habbo-markkinapaikka, eli työkalu, oikeastaan tämmöinen pieni pörssityökalu meidän käyttäjille, jolla ne voi vaihtaa tavaroita, ne voi bidata omia sohvia ja romppeita, ja ne näkee kurssit siellä, mitä tapahtuu, ja voi ostaa hyvin helposti tietynlaisia itemeita. Ja meille tämä oli oikeastaan työkalu siihen, että me nähtiin tämä 700 miljoonan euron lainausmerkeissä arvo siellä. Me ystävällisenä henkilönä rakennettiin hieno työkalu, mutta pantiin pieni palkkio siitä, että jokaisesta transaktiosta me ikään kuin syödään sitä valuuttaa. Ja tämä nosti meidän tämmöistä monetization-astetta aika paljon. Mutta kaikkein tärkeintä, että käyttäjät olisivat älyttömän tyytyväisiä, koska tämä paranti heidän käytettävyyttään, koska tämä treidaaminen, vaihtaminen on keskeinen osa tämän palvelun käyttöä. No joo, sitten tähän loppuun vielä voisi sanoa se, että tämmöisiä muutamia key success factoreita, että miten saadaan iso määrä käyttäjiä, miten niitä niin kuin rahastetaan. Ja keskeinen asia, mistä täälläkin puhuttiin tästä kasvuhommasta, niin pitää olla todella
korkea ambitiotaso ja visio. Ja se meillä on niin kuin aina ollut kohdalla, jopa vähän liiaksi, että meillä meinasi mopo lähtee vähän käsistä. Ja me tehtiin matkan varrella muutamia virheitäkin, mutta ehkä parempi, että me tehtiin niitä niin kuin nykytilannetta ajatellen. Ja sitten se, että ei tehdä vaan sitä samaa, niin kuin joku totesi aikaisemmin täällä, vaan uskalletaan selkeästi differoida ja uskotaan siihen omaan operaatiomalliin, liiketoimintamalliin. Eli meidän tapauksessa me uskottiin siihen käyttäjärevenyyn ennen kuin kukaan muu siihen usko, koska me nähtiin meidän omasta metriikasta, että tämä oikeasti voi toimia. Ja sitten toinen asia, jota on aivan kriittistä, niin kun puhutaan uusista yhtiöistä erityisesti, on se, että tämä rakennetaan selkeä metriikkamalli, liiketoimintamalli, jota voidaan sitten, ja lähdetään todentamaan se, että nyt meillä on olemassa vaihe 1, että nyt tämä oikeasti voi skaalata. Ja sen jälkeen haetaan lisää rahaa ja ruvetaan skaalaamaan. Ja mä koen, että vielä tänäkin päivänä tässä monia hienoja ideoita näkee, jossa tämä vaihe jää niin kuin tekemättä. Eli tarvitaan paljon niin kuin Excelin pyörittämistä ja miettimistä, miten se saadaan skaalautumaan. Ja sitten tosiaan tämä käyttäjien ymmärtäminen ja käyttäytymisen niin kuin hallinta, niin se pitää tehdä, koska muuten uskotellaan ja luullaan ja arvellaan ja todennäköisesti tässä kilpailussa markkinassa noutaja tulee, joku tekee sen paremmin. Ja sitten tämä ketteryyden periaate, että pitää olla niin kuin tavallaan sormet konehuoneessa koko ajan ja liikkua siitä ja rakentaa se koko filosofia sillä lailla, että tämä päivä merkitsee, koska nyt jos meilläkin oli tässä hiljattain hetkiä, jos kaksi viikkoa menee vähän tutkan alla, niin pienistä muutoksista se kumuloituu erittäin nopeasti ja aiheuttaa isoja liiketoimintaongelmia. Ja sitten tämä yksinkertaistaminen ja skaalautumisen tekeminen. Et meillä matkan varrella me jouduttiin tekemään sellaisia ratkaisuja, että me rakennettiin liian paljon kompleksisuutta, rakenteellisia mokia, ja me ollaan nyt jouduttu vähän purkamaan niitä ihan hyvällä menestyksellä, mutta tavallaan tämän yksinkertaisuuden rakastaminen ja toisaalta monimutkaisuuden vihaaminen pitäisi olla se perusasia. No niin, tässä oikeastaan hyvä lyhyesti. Kiitoksia. Mä ehdottaisin, että käydään kokonaan yrityskeisit, jollain tavalla käydään ne erikseen läpi ja jatketaan tuosta. Eli tervetuloa istumaan. Mä en kysy tässä vaiheessa mitään. Sen verran niin kuin käyttäydytään. Ole hyvä, Mikko. Kiitoksia. Saarnamiehellä on aina kirja mukana. Mä toin mukanani tämmöisen kuin Scale and Scope, The Dynamics of Industrial Capitalism. Teos, josta mä olen oppinut enemmän yritysten kasvun ja koon merkityksestä kuin mistään muusta teoksesta. Tämä on Harvardista 90-luvulla kirjoitettu ja siinä taisi olla koko Harvardin taloushistorian osasto mukana enemmän tai vähemmän kirjoittamassa. Mä irtisanouduin tammikuun alussa valtion tilivirastosta nimeltä TKK ja rupesin yrittäjäksi. Itse asiassa mun professuuri Madridissa on osa tätä yrittäjätoimintaa. IE on yrittäjien perustama ja yritysrahalla pyörivä yksityinen yliopisto. Eli siinä mielessä, jos odotatte nyt jotain tyypillistä professorin mielipidettä, niin se ei ehkä ole nyt tulossa. Ja sitten lapsesta asti lempisatuni on ollut keisarin uudet vaatteet, niin se voi jotenkin heijastua myös tässä mun esityksessä. Mä ajattelin, että mä läväytän sen verran provokatiivisen otsikon, että mä saan jengeä vähän hereille. Mä aion argumentoida, että kasvu ei yritykselle ei keino eikä päämäärä. Ja itse asiassa aika monet näistä pointeista tuli tuossa äskeisessä esityksessä jo esille. Mä aion haastaa tämän visio-ambitio-jutun ihan empiirisen perustein sen takia, että suurin osa firmoista, joilla on ambitiota, niin ne ei kasva yhtään mihinkään. Et tietysti me kuullaan nämä success storit täällä, mitkä on loistavia. Mä fanitan happoa varmaan kuin muut tässä huoneessa, mutta nämä on hyvin poikkeuksellisia ilmiöitä. Ja liiketoiminta ei voi perustua haihatteluun ja elinkeinopolitiikka ei missään nimessä voi perustua haihatteluun, odotukseen uudesta Nokiasta tai edes uudesta toimialasta. Atlas laskettiin joitain vuosia sitten, että jos bioteknologia kasvaisi yhtä nopeasti kuin elektroniikkateollisuus aikoinaan, niin siitä tulisi kansantaloudellisesti merkittävä aikaisintaan 30 vuoden päästä. Eli mä haluan hakea pikkusen reality checkia nyt tähän, että mistä me puhutaan ja tuon tähän sekä tutkimustuloksia että sitten vähän tämmöistä niin kuin loogista argumentointia.